No niin, let's go, let's go. Me mennään sun nopeudella vaan, että sun nopeudella millä mennään, niin mennään sillä. Mut sen takia mä halusin, että lähdetään oikeesti äkkiä, että kerätään varmasti bussiin. Kato Jonneja, okei. Kato, jäljistä. Ei, mutta ootas. Mikä se on se asema? Mä katson, että mennään oikeaan suuntaan. Joo, tänne päin. Mä laitan tosta, niin löydetään se oikea pysäkki, että se on 7 minuuttia kävelle. Eteenpäin vaan. Nyt on muuten konaa. Joni pitkäs takaa puorissa. Äärimmäisen konaa meininki. Vai mitä? Ja kuvaa sinne eteenpäin. Mun täytyy oikeesti sanoa, että oikeesti iso kiitos kun lähdit mukaan. Nyt täytyy kyllä heittää oikeesti oikeesti isot arvostukset, että lähdit. Sinne eteenpäin nyt. Iso arvostus oikeesti, että lähdit mukaan, että hemmetti. Tänne. No ei kuvaa sinne. Kuva omaa naamaa. Tiedän tämän, että kuva omaa naamaa. Vittu kun alfat mukana. Nyt tulee muuten isäntä. Ei vittu, isäntä on isäntä. Se oli alfan näköinen. Kunnon meiningit. No joo. En minä tiedä. Nyt on huvittunut tilanne. Mutta Jani, niin, että onko sulla hyvä olo ja muuten, että onko sulla muuten hyvä olo, että ei ole paha olo eikä mitään semmoista, että vähän. No joo. No kyllä se kohta, hei, mennään ihan rauhassa, ei ole mikään kiire niin, mennään ihan omaa matkaa vaan ja se menee tuossa kympiltä kuitenkin niin. Eihän tässä nyt mikään kiire, että no morjesta. Ei Music Producer Aska, moro. Mitä ihmettä? Mä menen takas. Mitä? Elää nyt! Joo. Ei oo pitkä matka enää. Hei, nyt Jani, nyt oikeesti mennään. Oikeesti, nyt sä oikeesti teet sen niinku, että nyt mennään niin hitaasti kuin haluat, mutta mennään, että nyt niinku, elää anna niinku, mennään sitä matkaa, mitä pystyt menemään, mutta oikeesti mennään, että kato, kun se olisi niinku mullekin hienoa, että tulisit kato muun kanssa baariin pitkästä aikaa, niin kato, se oikeesti hienoa, että Tuossa on penkki. no joo, hei, kato, sit kun ollaan sinne pysäkille, niin sit voi istahtaa siihen, niin että sitten siinä kohtaa, niin nyt oikeesti mennään, että ihan kaikessa rauhassa. 5 minuuttia enää, ei oo pitkä matka enää. No liikaa. Ei oo liikaa. Nyt oikeesti nyt alfa moodi päälle. Noniin. Jaksaa! Älä nyt viiti. Noniin. Niinpä. Nyt mennään. Ei saatana, ei pysty. Ei kato, kun jos nyt se menee takaisinpäin, se on sama matka tuohon pysäkille. Melkein, että ei oo pitkä matka, nyt oikeesti mennään. No. Niin. No kai nyt reiskin vuoksi voi mennä baariin seuraksi, että En minä. Ota tuosta mitä otat. ei saatana, eikö tuut nyt oikeesti? Ei jumalauta, eikö tuut oikeesti? Mä nyt luovutan. Perkele! Tai tuu yöksi. No mitä ihmettä, etkä oikeesti muka tuu vai? No pitääkö se taksi sitten soittaa vai? Ei tarvi, mä kävelen. Häh? Häh? Eikö, no mitä meinaat, että? Älä väitä vastaan, jos mä sanon jotain. No juu, mutta kävellään nyt rennosti ja ei meillä ole kiirettä. Kato, kävellään sitä matkaa, mitä sä haluat kävellä. Meillä on aikaa tässä vielä. Tilaa taksi. Meillä on aikaa vielä. Mennään nyt oikeesti. Ei. Kato oikeesti, se on lyhyt matka, mutta se on hyvä, että me lähdettiin kävellä nyt aikaisemmin, kato kun. Mennään tätä matkaa vaan ja
Mä voin vaikka kantaa senkin, että sitten mä join tänne. Nonni. Mä kannan tän jo. Mä kannan kaiken niin. Voit omassa rauhassa, tiedätkö, omalla flowlla mennä. Ei meillä oo kiire, ei meillä oo kiire. Ei meillä oo kiire, että. Milloin se taksi? No me kato miten lähellä me ollaan. Kato, se on vaan tuossa se pysäkki. Mennään nyt niin. Missä? Se on tosi 300 metriä. Liikkeä. Ei oo, nyt mennään oikeesti. Mutta älä jankkas, mä sanon teille jankkaa. No sori. En jankkaa. Okei, en jankkaa sitten. Joo. Anteeksi siitä. Ei jankata. Mutta Saat tilata se taksi, mä maksan se sun. No, sitten. No hei, no me voidaan, jos tää sopimus, että tilataan tänne päin taksi, mutta nyt mennään ainakin bussilla, kato, kun se on oikeesti niin lähellä se pysäkki. Nyt ei luovuteta enää. Se on oikeesti lähellä. Että kato, me käännytään ihan kohta, me käännytään ihan justiinsa tosta. Ja sitten mennään vasen ja sitten oikein, ja sitten se on siinä melkein, että. Ja kato bussissa pystyy leppuuttaa sitten paikkoja, niin siinä kestää kuitenkin hetkinen. Ei oo paha oikeesti. Tilaa se taksi nyt. No kun taksissa kestää enemmän, kun mä oltais bussissa ennen taksia. Tilaa se taksi tai mä jää tähän. No pitääkö oikeesti tilata taksi vai? Tilaa. No mä liftaan tuosta sitten. Yritän liftaa. Taksi. No eikö liftaa meillä? No mennään nyt siihen. Kato vittu 300. Nyt oikeesti vittu mennään. Ei. Ja no tilataanko taksi sitten? Tilaa. No perkele, pitääkö se nyt vittu tähän tilata? Tilaa. No mutta kun se... No hei, okei. Tehdään semmonen, että istu siinä pari minuuttia tai jotain. Tai oo paikalla ihan pari minuuttia. Sitten loppumatka spurttia. Ei mitään, kun sä tilaat nyt se. No kato. Ei jos nyt ton verran. Sä tilaat nyt se. Ei saatana. Pitääkö se nyt tästä tilata sitten? Pitää. No mikä se osoitekin on sitten, että... Tai... Mä en tiedä sitä osoitetta, että... Kyllä näkee koko pari tyyppiä. No, sääkö hoidat sen maksun sitten? Huomenna. No selvä. Okei, mikä on Oulun taksi? Tai Kempeleen taksi? No vai kävelläänkö sittenkin? Eikö sä haluat sen taksin tähän vai? Niin. No perkele, no tilataan se sitten. Mutta en mä tiedä mikä on Kempeleen taksi. En mä tiedä. Helvetti oikeesti. Jani! Oikeesti. Sä oot ihan vittu hyvässä kunnossa siihen nähden, että sä pystyt kyllä oikeastaan 300 metriä ihan hyvin painaa, että se olisi naurettava. Mä voin koostaa tuohon sun puhelimen, mä säilytän lopeta sitä. No ei, mutta sori, mutta tiedätkö kun oikeesti... Älä viitin nyt. Tiedätkö kun se on ihan tossa kulman takana. Se on ihan tossa. Alokoot. Ihan pieni spurttasu vaan. Alokoot. Oni, nyt mennään. Hyvällä mallilla menee. Oikeesti Goojani. Nyt mennään. Tuo mättär. Ei kun, mä annan sulle kaljan tästä. Otat kaljan. Kato, ota kalja. Ei pitänyt kutsua sun. Ota kalja tosta. En ota. No ele nyt vittu. Ei saakeli. Ei saatana. Eläjäni oikeesti viitin nyt, että. Älä sinä jankkaa. No sori. Me voin otetaan taksi vaikka takaisin päin, mutta että... Nyt ota se taksi, saatana. No kato, mä käyn... Nyt otat sen! No... Sä et oo yötä. No vittu, haluatko oikeesti ottaa sen nytten vai? Joo. No miksi me kävelään sitten eteenpäin vielä, että... No tilaa se taksi sitten. Vittuko, nyt oikeesti täytyy sanoa, että ei saatana oikeesti. Kato miten lähellä me ollaan tuossa. Kato, se on ihan tuossa. No juu! No niin, mennään nyt sinne. No niin, hyvä. Ei mennä, kun sä tilaat sen. No perkele. Miksei voida mennä... Haasta vittu. No mutta Haasta vittu. No mutta Jani, sä sanoit, että mennään bussipysäkille, niin. Haasta vittu. No mitä? No takaisin. No hei!
Miksi sä nyt niinku... Tänne päästä lähdet kävelee? Mitä ihmettä? Haasta vittu, mene. No tilataan se taksi sitten vittu. Noniin. No tilataan se sitten, okei, tilataan sitten. Mutta kun mä en tiedä vittu mitään, vittu Kempele edes numeroa, että mihinkä mä soitan ees. Googlessa näkee. No vii helvetin vittu, no tilataan sitten. Saatana. No, onko tää oikea osoite? En tiedä. No kato tuo. Onko tuo oikee? Sun täytyy tietää nyt. No mä laitan Find taksi. No se maksaa sitten mitä maksaa, mutta sä sitten hoidat tänne, että... Joo. Joo. No nyt se on tulossa. 5 minuuttia menee, niin tulee tähän. Joo. No hei Jani, joo, anteeksi oikeesti tuosta. Että mä tiedän, että tekin on tiukkaa, mutta hei, sori siitä, että... Täällä livessä saatan. Joo, anteeksi paljon, että hei, ota juoma tuosta, niin. Ota Jani juoma ja nyt oot rauhassa ja ota juoma tuosta. En mä vielä ota. Okei, no ota taksissa vaikka tai jossain sitten niin.